niin. Pistetään sitten oikein asentajan kengät jalkaan. Nämä on muuten parhaat kengät. Se on ainakin jalkaa hyvin. Siitä pari työkalua mukana. Tarkemmin katso, siinä on kolme niitä. Koko trio mukana. Ei muuta kuin hommi. Se on tää fillariprojekti, joku se rengas puhkis. Täällä mulla on tämmönen pikalukko. Ei pitäisi olla paha. Toisella puolella on jotakin muuta, en tiedä. Se nähdään kohta. Siinähän se. Täällä minä. Niin, en tiedä sit onko ajanut, minkä on ajanut renkaan rikki, mutta tuo kattelin tuossa. Niin tuolta se jo näyttää tuolta joka paikasta. Korkea aika oli jo vaihtaa. Täältä on tämmöinen. Ihan repeytynyt. Sitten mä mielenkiinnolla odotan, että onko tää tupellis rengas vai onko tää normi rengas. Se nähdään kohta, kun ruvetaan avaamaan. Ruvetaan avaamaan tätä. Ensin otetaan tietysti venttiini veksi, tai ainakin suojus. Venttiini tarvitsee ottaa, kun se on kerran tyhjä jo muuten. Mä pruukaan yleensä tässä venttiinin kohdalla alkaa. Nyt me voidaan mennä ihan meissellä, kun ei ole niin väliä. Ei ole niin väliä, mikä siellä rikkuu, rikkuuko mikä. Mennetään se oikein tänne kunnolla sisällä. Mä olisin vielä mennytkään sinä. Pane vähän hanttiin, no nyt meni. Tästähän vaan pyörähytetään. Vähän irvistetään. Tämähän käy vanhalta tekijältä. Tää puoli pitäisi lähteä sitten jo tollain vetämään. Se oli siinä. Näyttää hyvältä täältä ainakin. Nyt jos olisi toinen rengas, niin tässä olisi mennyt 5 minuuttia, kun tämä rengas vaihdetaan, mutta nyt on jonkun sortin pyhä päivä vissiin, vai mikä nyt? Emme saa uutta rengasta. Pitää odottaa. Tätä ratasta voisi tietysti vähän putsata tuosta saman tien. Saman tien. Siinä onkin tosi jännä mekanismi, tuossa on joku jousikin tuossa. Ainakin laakerit on kunnossa. Ei nitise eikä natis. Se on kyllä niin hienosti kulkenutkin, että eihän se mitään laakerivika ollutkaan. Ei muuta kuin. Voi olla, että ostaa molemmat renkaat uurekko. Uskaltaa vähän lähteä pidemmälle ajelemaankin.
Jatketaan sitten, kun saadaan rengas. Oli muuten sisärengas paikalla. Ei ollut mikään tupeles, niin kuin mä epäilin. Kyllähän tää rengas oli jo tullut tiensä päähän. Se on ihan tosta. Rikki se tuolta jo oli. Tää päärillä rengaskin ihan kamalassa kunnossa. Ei oo ihme, että joskus vähän pömpötti. Mut tämä yllätti. Tämä yllätti mun ihan täysin tää baarilukema. 2.75 kautta 4.5 baari. Saa pistää ilmaa. Mä oon käyttänyt siinä 2.5. Se on hyvältä tuntunut. Näistä sitten. Se on koko matka. Reunakin rispaan. Kai se siitä sen rikko sitten. Sormi näkyy tuolta. Tuosta se on vähän muunikin muljahtanut. Se oli täältä sisälläkin jostakin oikein. Varmaan raurat näkyvis täältä. Kaikki. Varsinaista piikkiä en täältä kyllä nyt löytänyt, mutta eikä se sitten tarvitsekaan. Täällä on reikiä kumminkin koko matkalla. Jees, mennään katsoa uutta. No niin. Uudet kumit on haettu ja en tiedä millä te täältä pistätte paikallensa, mutta mä pistän ainakin silikoonia tuohon, kun mulla sitä on. Laitetaan omatkin housut, mutta ei se mitään. Mä luulen, että menee paremmin. Paremmin vanteelle. Vähän silmiin. En tiedä meneekö. Näin se oli sitten kyllä pyörimissuunta. Saa olla ihan mikä vaan. Kyllähän täällä on joku hieno luki niissä, mutta tuo näyttäisin, kun löytäisi tai näkisi. Mä en niistä ymmärtänyt yhtään mitään. Taas joku viisaampi voisi sanoa. Jos näkyy, mitä siinä lukee ja mitä se tarkoittaa. Siinä on kaksi eri pyörimissuuntaa. Mut mä pistän sen sillä lailla päin, että tasapäät tulee taakse ja leikkaava pää tulee menee edellä maa. Täytyy vaan miettiä, kuinka päin tää siellä oli pyörässä. Se oli vissiin näin päin. Se nyt pyörisi sitten niin oikeaan suuntaan. Aivan. Sitten tää heilautetaan tänne. Mä sanon, että meni liiankin hyvin tonne. Vai menikö? Ja se jalkan kanta käyttää työkalua sitä paikallispistää. Muuten se voi vaurioittaa. Se meni sinne heittämällä. Sitten joku on jonkun viisaan hienon neuvon, että tuo pistää venttiini. Venttiinin kohta, kirjoituskohtaa. Tuosta tähän näin. Sitten kun
seuraava kerran hajoon. Löytää helpommin se rikkinäisen kohdan. Täällähän meillä on ihan vaan toivottava venttiin on piukas. Mulla ei ole siihen työkalu. Miten näettekö te mitään, mutta tää ujutetaan tänne. Jutetaan tänne nousemaan. Mä joudun mulle ettei se maharukkoa sinne, mutta... Kyllä se sinne vaan mahtuu. Tämä tänne ujutetaan ja katsotaan, ettei me kierru. Ainakaan kovin paljon. No ei saa mennä yhtä. Periaatteessa sinne voisi hiukan pumpata ilmaa nyt. Meillä on tässä tää kompura. Tuossa romukasassa. Hyvin pieni malli, mutta liikkaan pikkusen pistän sen. Muuten mulle tulee vaikeuksia, kun ne mulle sitä avaa. Ja... Ihan tuon verran vaan. Siellä missä sattuu. Polkkaani. Noin meillä alkaa olla kumi paikallansa. Vähän tästä pyöräytellään. Katsotaanpa suurin piirtein linjas. Keskellä. Vannetta. Keskellä vannetta ja venttiinikään ei päässyt ihan karkuun asti. Se kyllä hyvä homma se.
Ei muuta kuin ilmaa koneeseen vaan. Mutta kun katsoo, mikä tässä oli ilmanpaine mukavasti. Älyttömän siististä. Painakaa edes vähän korvia, että jos räjähtää. Pistän vaan sen kaksi. Kysytään kauppiaalla, kun mennään hakemaan toista rengasta ehkä. Voi tehdä hyvää. Paljon tähän kuuluu pistää? Juuri tähän malliin. Mut se on siinä. Siitä tuli oikein nätti ja jämäkkä. Mutta kun hattu päähän, missä se onkaan tuo? Palaillaan astialle, jos mä häin siihen vielä toisen renkaan. Ja tämänkin täytyy asentaa vielä ensin. Sitten vaan heittää rengas paikalle. Se vie jarru eri paikallisia. Kiristys. Ettei jää auton alla. Seuraavia reissuja. Tsemppi.